pirattia on liiketoimintamalli. Jos haluaa mennä Kiinan tai Venäjän markkinoille, jotka eivät tätä sopimusta ole allekirjoittamassa, niin pitää löytää sellainen liiketoimintamalli, joka toimii. Ja on lukuisia yrityksiä, jotka sellaista on löytänyt. Tuossa vuosituhannen alussa Eurooppaan perustettiin 5 yritystä, jotka nyt työllistää satoja henkejä, joiden liikevaihtoehto on joillakin 10 miljoonia euroja, joillakin jopa 100 miljoonia euroja. Ja jotka tavoittaa satoja miljoonia eurooppalaisia ja muu amerikkalaisia ja australialaisia ja kiinalaisia ja venäläisiä ja kaikkia niin omille palveluille. Eli tällaisessa niin kuin liiketoimintaympäristössä, missä on paljon piratismia, niin pystyy operoimaan, jos on oikea liiketoimintamalli. Mutta nämä kaikki liiketoimintamallit ovat riippuvaisia vapaasta ja avoimesta internetistä. Ja tähän vietään yleensä tietoverkkojen neutraalisuuden käsitteen. Ja just tämä tietoverkkojen neutraalisuus on tämä digitaalisen talouskasvun merkki. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikki data, mikä tietoverkoissa liikkuu, sitä käsitellään tasavertaisesti ja tasa-arvoisesti. Mitään sitä datasta ei hidasteta tai nopeuta sen niin kuin sisällön perusteella. Ja juuri tämän takia nämä firmat ovat menestyneet, kun on voitu luoda uusia liiketoimintainnovaatioita, teknologiainnovaatioita ja kulttuurisia innovaatioita. Peliä, jotka ovat pystyneet kilpailemaan tasavertaisesti muiden tällaisien vakiintuneiden toimijoiden kanssa. Ja jos tähän tietoverkkojen neutraalisuuteen sitten jollakin tavalla puuduttaisiin, niin annettaisiin verkko-operaattoreille mahdollisuus siihen, että ne voisivat priorisoida osaa liikenteestä ja hidastaa osaa liikenteestä, niin tuloksena olisi se, että analogisen ja perinteisen maailman isot mediayhtiöt siirtäisivät sen portinvartijan roolinsa tänne virtuaaliseen maailmaan. Eli siellä olisi Disney, Viacom, Microsoft, jotka silleen ostaisi tätä niin kuin teleoperaattoreilta prioriteettia omalle liikenteelleen, mikä johtaisi sitten siihen, että nämä yhtiöt joutuisivat välittämään pelissä näiden kautta ja johtaisi siihen, että jälleen kerran 30% eurooppalaisesta tänne työtä, tänne rahaa tuovasta teollisuudesta joutuisi siirtämään USAan rahaa. Näin käy tällä hetkellä tuolla mobiilipuolella, missä Euroopassa ei valitettavasti ole yhtään platformia. Ja siellä sitten toi niin kun Google ja Apple vie 30% kaikesta eurooppalaisesta rahasta omiin taskuihinsa. No, ACTAhan ei missään nimessä pakota puuttumaan tietoverkkojen neutraalisuuteen, mutta se kannustaa lainsäädännön uudistamista. Ja hyvä esimerkki tästä on tiekartta tekijänoikeuksien noudattamisen varmistamisdirektiivin muuttamisen. Tämä oli se syy, miksi minä toin nämä slaidit. Eli tämä julkaistiin tuossa tammikuussa 2012. Ja siinä sanotaan ihan suoraan, että niin kun juuri niitä ACTA-sopimuksen esille tuomia kysymyksiä nyt oltaisiin sitten harkitsemassa myös Euroopan unionin lainsäädäntö. Eli sitä, että pystyttäisiin tunnistamaan käyttäjiä, jotka silleen rikkoo tekijänoikeuksia. Tämä on hyvä tavoite, mutta miten se tehdään? Tarkoittaako se sitä, että teleoperaattori olisi mahdollisuus katsoa sinne datan sisään, että minkälaista dataa se on, ja sitten mahdollisesti hidastaa jotain. Koska siitä on enää hyvin lyhyt askel siihen, että niin kun taas alettaisiin pyörisaamaan liikennettä. Tai sitten alettaisiin sulkemaan web-sivuja, mitä harkitaan tässä tiekartassa. Se ei niin kun auta sitä tuo, mutta sitten niin kun tämä tiekartta sen taas asettaa harkittavaksi. Ja jos tähän mentäisiin, niin miten se käytännössä tapahtuu sitten ja priorisoitaisiinko siinä se ratkaisu on liikennettä. Ja onko tämä uhka tietoverkkojen neutraalisuudelle? Ehkä ei. Siitä päästään mepit, kun tämä tulee teidän käsiteltäväksenne. Ja meidän kannalta peliteollisuuden näkökulmasta, joka siis Suomessa on tällä hetkellä todella kovassa nosteessa, ja toivottavasti kohta päästään sinne miljardeihin, euroihin ja satoihin tai tuhansiin työpaikkoihin, mitä peräänkuulutettiin, niin olisi hirveän tärkeää, että kun tätä direktiiviä uudistetaan, niin se tietoverkkojen neutraalisuus säilyy. Sitten toinen asia. On olemassa yksi taho Euroopassa, jolle ACTA itsessään on todellinen ongelma. Ei välttämättä rakennusta tunnista, mutta tuohon on nyt säilytty miljoonia kirjoja tai satoja tuhansia erilaisia muita teoksia. Ja näistä 100 000 on digitaalisia tallenteita. Niistä noin 60 000 on tietokoneohjelmia, joista sitten valtaosa on pelejä. Kyseessä on Ranskan kansalliskirjasto. Ja heille tämä ACTA on ongelma, johtuen siitä, että kun sellaisen 80-luvun lopulla tehdyn peli
joka on se talletettu oikeastaan sille kasetille tai jotain, joka on sitten suojattu Nintendon patenteilla tai muun yhtiön patenteilla, haluaisi siirtää jollekin sellaiselle alustalle, jos tämä peli säilyisi tuleville sukupolville, niin siinä pitää purtaa patentteja ja kiertää tehokkaita tekijänoikeuksista suojaavia teknisiä menetelmiä. Ja valmistaa sellaisia laitteita ja tuotteita, jotka on pääasiallisesti suunniteltu tai tuotettu tehokkaan teknisen suojauksen kiertämiseksi. Ja se jälleen kerran edellyttää sitä, että niin kuin ACTA-sopimusta vastaan toimitaan. Mutta tämäkin on jotain, mitä jäsenvaltiot itsessään voivat päättää ja Euroopan unioni. Direktiivi tekijänoikeuksista tietoyhteiskunnassa on tulossa tämän vuoden aikana esille. Ja siinä olisi hirvittävän tärkeää, että annetaan kansalliskirjastoille ja kansallisarkistoille mahdollisuus murtaa patentteja tutkimus- ja digitaalisen aineiston säilyttämistarkoituksessa. Ja se on ongelmallista, koska WTO-lainsäädäntö, josta aktaat hyväksytään, niin jollakin tavalla taas rajoittaa tämmöisen poikkeuksen tekemismahdollisuutta, mutta toivottavasti Euroopan parlamentilla on tähän rohkeutta, koska kyllä sen pystyisi tekemään. Kiitoksia. Kiitoksia.